Oikein mukavaa ehtoota, hyvät ihmiset, ja tervetuloa kyytiin. Täällä on legendaariset virtuaaliset föritanssit. Viettää yksivuotissynttäreitä juhlakokoonpanossa. Tuolla on Leo Luoto, hyvät naiset ja herrat. Tuolla, noin. Tässä on Lammela Jussi. Ja tossa on Haapasalon Petri. Terve! Ei muuten kuin pelit soimaan ja viihtykää. Ja aamu aurinko kimmeltään taas laineille airiston. Sen puhtaan hopea välkeen nään, mä harjalla allokon. Käsi varteni mä kiedon, kaulaasi sun, oi suloinen armaani mun. Luo aamu aurinko kimmeltään, sen lumojen valtaan jää. Kun tuuli ilakoi, niin lainehilla soi, tää laulu huoleton. Vain sorjasti nopsasti viilettää pois kauaksi purtemme. Ei huolta meillä, ei ne tuuli kauas vei. Oli tuttua ja turvallista. Pentti Viherluoto. Joo, mä meinasin unohtaa laulaakin, kun oli niin mukavaa. Pitkästä aikaa! Terve, sinne on ihmisiä tullut jo linjoille. Morjes, Eija Nyysle, morjes ja Ritva Helinyys, moro moro. Meitä on ihan reilu määrä silloin. 87 silmäparia. Oho. Silmä kovana, 94. Vaikka... Koko aika nousee. Kyllä, kyllä. Mennäänkö toinen valssi? Mennään vaan. Pysytelläänkö kesäaiheessa? Puhutteleeko henki? Puhuttelee. Laula sitten. Kala vähän pohjoisempaa. Laula kukko. No mennään Kalajoelle. Miss meren aava aukeaa. Ulappa rannaton. On sieltä muisto mieluisin, käy sille aina aatoksin, se paikka verraton. Kalajoen rantaa, kultaisinta santaa, Pohjanlahden aallot armastaan. Siellä suvi tuulen, kuiskailevan kuulen, sinne palaan. Sille palaan aina uudestaan.
talven on. Ja päivä illaton käy riemu nuorten karkeloon. Ja ilo vallaton siel avon ampuu nuoliaan. Siel ensi suuto suudellaan ja lemmen valan vallotaan. Se Kalajoki on Kalajoen rantaa, kultaisinta santaa. Siellä suvi tuulee, kuiskailevan kuulen, sille palaan aina uudestaan. Ja hienosti vedit. No, kiitos. Tuottaja kuuntelee, tuottaja äänittää meille valmista. Me tehdään live-levyä tässä samalla ilmeisesti. Mutta hei, Komiat Official. No niin, nyt on meininkiä. Terve vaan teille. Hyvä Komiat, hienoa. Mä tuun huomenna teidän vieraaksi. No kerro nyt. Kerro nyt, kun rupesit. Kerronko mä? Kerro. Eli Komiat Orkesteri kutsui mut vieraaksi. Huomenna striimataan semmonen, kello 18 alkaa. Tampereelta tehdään näes ja mä menen sille vieraaksi. Se on mukava nähdä poikia. Mä kunnioitan sitä bändiä suuresti, koska se on, siitä löytyy sellaista nuoruuden intoa, mitä meissäkin joskus on, joskus on ollut. Mitä? Just nyt on vai? Joskus on ollut. Ja. Se on sellaista oikein sellaista hullua intoa, mitä joskus on ollut. Mitä just nyt on vai? Niin, just näin. Noniin. Laulaisitko jonkun kauniin laulun, vaikka Haavekuva-tyyppisen. Mennään. Ettei, joo. Ettei tästä nyt tule ihan liian... Ai ettei tule ihan vaan teidän konsertti. Railakasta heti. Joko mä räknän? Räknän, joo. En pysty kuvaamaan, ne loistivat vain aaveissain. Hänen piirteitään en pysty kuvaamaan, me tuotetta on. Kuin uuden aamun.
tsekällä. Mut ei se haittaa. Mitä sitten mennään? No, joo, mennään sinne Finkkujen vanha. Tää ei itse asiassa Finkkujen vanha on, vaan tää on tota... Mikäs se bändi olikin, joka tää alun perin teki? Dr. Who and the Medicine Show. Finkut teki tää joskus kauan sitten. Vähän enemmän on tämän nimi. Vähän paremmin. No joo, mennään. Biisi. Kyllä, hieno biisi. Se on hieno biisi. Titta Halanen, terve. Petri Koponen, terve. Petri Koponen. Titta, hei vaan Titta. No hei, hei. Koska tulet töihin? Gramofoni. Pitäisikö mennä, hei, nyt olisi vähän semmoinen tangon tunnelma. Vai mennäänkö Foxia vai humppaa? Mennään tangot. Mä voisin laulaa teille täysin kuu. No niin. Oi, ja kaikki on hyvin, nyt mennään yötä kohti. Kyllä, täysi kuu, se on hieno. Varsinkin Leo Luodon tulkitsema. Thank you.
Teitä suvelmiin ja kerro hänelle, kuinka paljon häntä rakastaa. Täysi kuu, se kerro hänelle, täysi kuu. Hyvä. Jussi, mitä sä sanoisit, jos sä, kun siellä on kuitenkin parkitilla on väkeä, ettei jää toinen jalka ilmaan. Se on totta. Ja otettaisiko me vielä toinen? Sitten kun tulee äitien päivä on tulossa. Niin. Valkovuokot. Kevä. Oletko muuten nähnyt vuokkoja? En. No niin. En ole nähnyt sinivuokkojakaan vielä, kun mitähän tästä kohtaa. Olen nähnyt. Ootko nähnyt? Olen. Ootko nähnyt västäräkin? Olen. Etkä ole. Ei tänä kesänä. Joo, mä oon kuullut. Kuusi tarasta tuolla alalla jo kauan. On tuttavat on nähnyt jo västäräkin. Käykö muuten Jussi semmoinen asia, kun tässä nyt on... Kun en mä saanut haitari, mä oon täällä tämmöisessä umpiossa. Niin kuin yleensä. Niin kuin tiedätte. Niin mä en saanut tuota haitaria mahtumaan, niin saanko mallata täällä jollain? Ihanalla huilusaunilla. Saat jollain, jolloin vaan sitä haitaria sieltä yrität soittaa. Ja kun haet kontrabassolla soita. Kyllä, mennään täysikuu. Ei kun siis täysikuu, kun valkovuoku. Kun taas sen kevät saa, purtunut on valta lumen jää. Valkovuokot silloin nostaa pään, ne samalla mättällään, ihmetellen hiljaa kuuntelee, kun metsän tuuli poissa humisee.
se kertoo kuinka lähteellä keijut karkeloi ja kuinka kesäyössä niin sirkkain viulut soi ja kuinka jälkeen sen syksyn alle hiljaa nukkumaa ja kuinka valkofuokot katoaa. Ihan siinä ja siinä. Rimaa hipoin. Kyllä, kyllä. Miltä teistä tuntuu ihmiset? Siellä kirjoittakaa meille kaikkea sellaisia mukavia kommentteja. Esimerkiksi Yrjänän Tinke voisi lähettää terveisiä meille. Ja moni oi, muu. Kiitos. Ja Kopsalan Oskari tietysti. Henna Tenhunen näkyy lähettävän mulle myös terveisiä. Terveisiä vaan Henna. Terveisiä kaikille. Sulle ei kukkaa ole vielä. No, odotas, kun se hitti tulee, rupee netti paukkumaan. Leo laulaa hittinsä, niin sillä on kohta miljoona terveistä. Nythän me voitais tehdä sillä lailla, että kun te tässä keljuilette mulle, niin mä menen sinne mun nuoruuteen seuraavaksi. Sopiiko? Joo. Mennään 50-luvulle. Kai nyt, jos kerran tangojalka on löysässä, niin tuommoinen pikkuinen rock and roll. Jaivataan. Vieraalla kielellä mennään. Niin. Nyt mennään joo, varmuuden vuoksi, kun rokki on vähän semmoinen, että kun sitä, kukaan muu ei oikeastaan tulkitse sitä rokkia hienosti suomessa, niin kun Raittisen Jussi. Ja nyt kun otetaan tuota, niin tämä tämmöinen 56 vuonna levitetty kappale, niin silloin oli rokki englantia. Sopiiko? Joo. A 1, 2, 3 o'clock, a 4 o'clock, a rock. A 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, a rock. And now 10, 11 o'clock, 12 o'clock, a rock, we're gonna rock. Around the clock to the boom, the red joke, it don't be hot. We'll have some fun away the clock. We'll be right back.
kyllä se taas hienosti. Pete, vedä se toinen. Mikä? Mikä? Kuro. Mennään se niin se... se sieltä samoilta ajoilta. Mä en muuten muista, onko tämä kuollut jo? Tämä laulaja, mut kyllä se... Ei oo, kun mennä, ei mennä sitä, kun mennä yksi toinen. You shake my nerves and you rattle my brain. You mad love as a man insane. You broke a will, what a thrill. The good is a great, great ball of fire. You came alive and the turn of it's funny. So kind. Aikamoista haipakkaa. Kyllä se Petri jaksaa huutaa. Joo. Mitäskö tsatsaa? Sä huudat niin hyvin. Se, nimittäin... Musta on ihan helvetin kiva olla soittamassa. Ei saa. Anteeksi. Tosi kiva olla soittamassa teidän kanssa. Mulla on nimittäin täällä tämmönen lehmänkello. Ja jos Lenita ja Esa kuuntelee, niin tää on Lenitan isän lahjoittama. Tätä mä soitan tässä seuraavassa ja sitäkin seuraavassa ehkä, mutta ainakin seuraavassa, niin kuuntele Lennita, miten isäs kello soi, kun kuu jo nousee. No niin, laittaisiko mulle? Ei, kun... Haluutko sä laulaa sen? Sinä. Kyllä, mä voisin laulaa sen. Sinä, niin totta kai. Mä ainakaan. Olkoon, sitten no niin. Menkö näin? Mä voisin laskea. Totta. Kyllä. Teillä on loppu. Kuulkuu
On tosi hyvä kello, kyllä. Kuulitteko te edes sitä? Kello käy. Kello käy. Mut hei! Petrillä on hieno. Mun mielestä Petrillä on vaikka mitä hienoa, mutta tässä on oikeastaan aika hieno tarina, kun tämä on tämä suomalainen tarina. Onkin vähän eri, mitä Olalla oli. Joo, tämä on Juisen Leskisen hieno teksti semmoiseen. Tämä kappale on aikoinaan syntynyt siellä Los Angelesissa. Hollywood Hillsillä, niiden kylttien, niiden kirjainten alla jossain. Se Eben Aades asusteli siellä ja sitten kun se sai ensimmäisen, se lähetti tämmöisen biisin jonkun kautta sitten maailmalle ja sitten kun se sai ensimmäisen miljoonansa, se muutti muualle sieltä. Joo, mutta tämä on nimeltään luonnostaan, eli vanha tuttu Nature Boy. Hän taistelee, hän
katselee noin vaan. Kun varttuu hän tahtoo aina enemmän. Hän rikkoo hiekkalaatikon, siinä on avain maailmaan ja kaikki tuon. Hän kaikin voimin luo luonnostaan. Ja kaikki tuo on tunteissaan. Hän kaikin voimin luo luonnostaan. Se oli hieno. Siis nythän pitää muistaa myöskin se, että tämä orkesterin ensimmäinen keikka, te jotka olette sen linjoilla, teillä on ihan oikeasti sellainen vähän legendaarinen tunnelma. Pakko olla. Ja jos se ei ole, niin otatte muutaman. Nythän on perjantai, nythän voisi ottaakin. Humppaa. Ei kumppaa. Niin. Mikä tuo on tuo tähti tuossa rinnassa? Mulla on pikkuinen ilmoitusasia tässä nyt, kun ollaan tällä meidän kesken. Niin mähän erosin Finlandessista tuossa kevättalvella, viime keväällä kevättalvesta. Ja perustin uuden bändin, joka nimi oli Me Lammelat. Mutta nyt sen Me Lammelat-biisin, kun bändin nimi vaihtuu, eli kokoonpano pysyy samana. Tämä kokoonpano on Lammela, Luoto, Haapasalo. Tätäkin trioa voi tilata pieniin juhliin edullisesti. Mutta se Me Lammelat vaihtuu nyt Jaloksi. Eli Jalo-yhtyö. Tiedättekö, mistä se tulee? Siihen voi tietenkin olla montakin arvausta. Mutta Jussi Antero Lammela Orkesteri, siitä tulee Jalo. Yhden tähden orkesteri. Mä voin nousta, niin näet. Liikata. Ne on kyllä totuttu soittaa viiden tähden orkesterissa. No, Leo. No niin. Mut hei, Jussi, laula humppaa. Se Jalo tulee tietenkin ihan mun luonteestani. Oho. Mennään humppaa, jos kerran sitä toivotaan. Mennäänkö me humppamies? Se on sun oma laulu? Kun siellä joku toivoo, hei Heili Karja. Mennään sekin. No mennään se Heili Karjalasta nyt, kun kerran niin reipas toive tuli tuohon. Ja otetaan sitten, mehän keritään laulaa tänä iltana vaikka mitä. Ja se oli... No, vaikka minä. No se on sama. Laulaks sä? Ei kun laula vaan. No tykkääks sä laulaa? Ei kun sä tykkäät. No niin. Okei, mennään. Sovella ei varmaan ole sylillä. Heili Karjalasta. Läksin kulkemaan, kuljin niin iloisena ja huoletonna vain. Jouduin Karjalaan, kuinka sattuikaan, lemmen piston sydämeeni sain. Hei Karjalasta, heidin minä löysin, löysin heidin niin sievän herttaisen. Hän on kohta minut sitoi lemmen köysin, sitoi hurmahan iäisin. Rinnassani on kuin paino povellani, mut kuitenkin niin onnellinen on. Hei Karjalasta eilen minä löysin, vaivoin hurmahan iäisen. Vaan en saanutkaan, minä poika tuonne onnellaan, jäädä täytyy jälleen rientää kauas pois. Mutta rinnassai, yks on aatos vain, Karjalaan taas jospa päästä voi. Yes.
sinne, laivoin hurmahan iäiseen. Laava, soita! Löysin heidin ton pienen hertaisen. Hän on kohta minut sitoi lemmen köysin. Sitoi hurmahan iäisin. Kun ne auto rinnassani on kuin paina pavellani, mut kuitenkin onnellinen on. Hei Karjalasta heidin minä löysin. Vaivoin hurmahan iäisin. Hei Lea Laveen, terveisiä sinulle täältä meiltä kaikilta ja kaikille muillekin tietysti. Voi voi sen. On Arto tullut siikaa. Laita tänne kommentti, onko saanut siikoja. Mennään toinen tämmönen legendaarinen humppa ennen kuin siirrytään ihan uusiin humppiin. Mennään tulipunarusta. Joo, sulla onkin siitä aika hauska versio. No ei se hauska ole, mutta no, sulla se on semmoinen perusnegatiivinen niin kuin minä. Niin. Ei, mutta sulla on yksi ylimääräinen säkeistö, mitä kukaan... Se on sellainen, mä löysin meidän... Löysin edesmenneen isäni jäämistöstä sellaisen alkuperäisen nuotin, mitä oli vähän jo koi päässyt syömään. Ja siinä oli neljäs säkeistö ja se oli minusta varsin viehättävä, kuten kuulette. Yleensä vedetään kolmeen säkeistöön. Niin, yhteislaulutilaisuuksissa vedetään kaksi ja sitten jotkut oikein hyvät orkesterit vedetään kolme, mutta nyt te kuulette sen kunnolla. Selvä. Illoin luoksee pienen kapakan, ratsuaani juoksun oputan. Kuiskail ja arotuuli, hymyn rotsi, punahuuli, tyttöin, jota mä yksin rakastan. Ja ruusut tulit punaisen, sua varten vain on kukkineet. Kauneimmat toin niissä sulle suukon palkaksi, suot mulle, mulle suukko sulle, ruusut tulit punaisen. Sa virtaa vuolassaltoineen, vyöry kauas meren kadoten. Ja niin kuin virran nielee meri kuuluna skuuman peri, rotsin pustansa tyttö tulinen. Ja ruusut tuli punaiset, sua varten vain on kukkineet. Kauneimmat toin niissä sulle suukon palkaksi, suot mulle mulle suukko sulle. Ja ruusut tuli punaiset, sua
kaunaiset, sua varten vain on kukkineet. Kauneimmat toin niissä sulle, suukon palkaksi suot mulle, mulle suukko sulle, ruusut tuli punaiset. Heia, heia. Herran tähden. Ja Petri on puhunut. Pitäisikö mennä jotain iisimpää vai haluatko Leo laulaa jotain? Saisiko ehdottaa? Hei, nyt on, niin nostalginen tunne. Onko sulla? On. Jos suotte minulle mahdollisuuden tulkita lähes sukulaiseni sävettämään musiikkia. Totta kai. Mä arvasin. Näin säven soi askelten, ja ikkunassaan poika jo on. Pois katoaa neitonen, on poika yksin levoton. Niin tuttu on ääni tuo, sen joka päivä kuulla hän saa. Ei öisinkään rauhaan saa, ja unissaankin hän odottaa. Hän toivoo, että edes yhden kerran nuo ranskalaiset korot seisattais, ja että edes pienen hetken verran tuo tytö hän lähdä sais. Näin säven soi askelten, se ainut laulu pojalle on. Oi missä on tyttö, se on pojan sydän niin levoton. Mulla tuli mieleen, että kun niin tuo Petri on kanssa tämmöinen vähän romanttinen mies, ja silloin kanssa tämmöistä romanttisen tuntusta hidasta foksia nyt, kun siellä on nimittäin luultavasti olettaisiin, että jollain on vielä kädet kaulalla, jos lattialla on matto rullattu. Elene on laskenut sitä. Vähän niin kuin päästään
Matto on laskettu. Taas. Matto on rullalla ja sukkaset suhisee. Eli toinen mukava. Kyllähän tietysti. Juu, totta kai. Mennään semmonen hieno laulu kuin Onni, joka annoin pois. Sehän on hieno. Se on kiva kappale, joo, mä oon sillä hävinnyt laulukilpailussa. Hävinnyt? Sä olit varmaan silloin jollain toisella nimellä. Yön harsoon maa tummentuu, kuin uupunut se päivän ois. Ja pilven jo häipyy kuu, kuin onni, jonka annoin pois. Tie tulee, käy metsän taa, se seuransa ei mulle sois. Ja sitten se raukeaa, kuin onni, jonka annoin pois. Yötä silloin muistanut en, kun kulkea sain mä tiellä rakkauden. Tyhjyys nyt on eessäni vaan, ja aurinkon säteile ei milloinkaan, ei milloinkaan. Jos saapuu hän takaisin, niin päivä jälleen koittaa vois. Ja jälleen saan tuon onnenkin, sen onnen, jonka annoin pois. Ja silloin muistanut en, kun kulkea sain mä tiellä rakkauden. Tyhjyys nyt on eessäni vaan, ja aurinkon säteile ei milloinkaan, ei milloinkaan. Jos saapuu hän takaisin, ja päivä jälleen koittaa vois. Ja jälleen saan tuon onnenkin, sen onnen, jonka annoin pois. Ja jälleen saan tuon onnenkin, sen onnen, jonka annoin pois. Ja jälleen saan onnenkin, sen onnen, jonka annoin. Ei tuolla voinut hävitä mitään kilpaa. Kyllä on ollut, raati on ollut asiantuntija huono. Raati oli turkulainen. Liikaa tuttuja, ei pysty tästä enempää puhumaan sen enempää, mutta niin kuin tuota... Ei. No niin, hei, sitten mennään seuraavaksi joku semmoinen... Herroilla on paljon hienoja ralleja. Osa niistä on saanut jopa 1 000 000 kuulijaa. Mutta mitä me voisimme mennä seuraavaksi? Sampaa hän ehdottaa. Ai, hyvä, hyvä. Samba. Soitetaan, soita, jätkä Samba. Laula sä Samba. Laulat mä Samba. Laula. Kun mä oon semmonen, kato, kun mä oon tuolla maailmalla lauleskellut, niin mulla on yksi semmonen Samba, kun on melkein englanninkieltä. Onko se englanti? On. Se on niinku savolaisittain murrettuna. Kato, mä oon alunperin tänne Turkuun tullut Savosta. Helsingin kautta mutka, mutta kyllä täällä on nyt ollut jo 45 vuotta. Siksi sä laulat melkein englanniksi.
sä oot tullut niin, kato, se on tarttunut tuo murre. Koska sä oot tehnyt ensimmäisen keikka? Mä tein ensimmäisen keikan silloin, kun oli ihan pikkupoika, siis työkeikka. Mm. Siis 69. 69 heti alkuvuodesta. 69. Mä olin semmoinen pikkupoika, jolla oli kauheasti into. No, mä olin silloin 10 ja te ei ollut vielä siltä. Margarin paket. Mäkin olen aloittanut jo 74. Onneksi olkoon. Niin. Sulla tulee kohta. Tulee kohta. 74 plus jotain. Niin mennään sitten sambaa nyt sit seuraavaksi. Mikä samba se oli? No niin. Ei tarvii edes laskea. Dimmi quando tu verrai. Tell me quando, quando, quando. Can share a love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? Tell me quando, quando, quando. You made happiness to me. Oh my darling, tell me when. Every moment's a day. Tiko. Kepalle terveisiä. Tiko. Tiko. Ja... Lasasen Minna lähetti muuten teille terveisiä. Lähti vai? Lähetetään takaisin. Joo. Lasasen Minnalle terveisiä. Ja terveisiä. Kepalle, ja Kepalle kans. Kepa on hieno rumpa. Sulla on tässä, olisi toisena, aika hieno tarina. Tää on hieno tarina. Tää on Juha Vainion San Sävä. Ja lasit päähän. Lasit päähän, jotta näyttää nuoremmalta. Isannolta. Tämä on nimeltään Lentoemäntä. Mä en ole tätä ikinä laulanut, enkä varmaan jätä tätä ainoaksi kerraksi, koska tämä on niin hieno kappale. Tässä on hieno tarina. Lentoemäntä on uljas varrella. No Manninen ja mie, kun matkailimme Bangkokiin, koneen etupenkiin meidät heti köytettiin. Ja käytävällä kolisten, kun kulki kärrypeltinen, se työntäjää me katselimme hiljaa ihailleen. Lentoemäntä on uljas varreltansa, ja niin näyttävä työvaate parreltansa. Pois meistä sen me ihailimme vaan, vaikkei saatu minkään.
minkäänlaista tarjoiluakaan. Burman yllä Manninen sen sanotuksi sai. Meille aina näin käy ulkon näön tähden kai. Vaik muuta ei me tehtäiskään, kun mitä vähän hymyillään, niin köytettynä jouduttu on aina lentämään. Lentoemäntä on huippuun viritetty, lienee käytävällä liikaa kiritetty. Pois meistä se, me ihailimme vaan, kun ei ollut mahdollisuuksia muuhunkaan. Siamissa putkesta kun ulos astuttiin, koneen oven suussa joku sanoi näkemiin. Liikuttui jo Manninen, hän lausui silmät vetyen, on edessä pitkä viikko kanssa vieras maalaisten. Lentoemäntä on täysin vailla vertaa, miehen mieli sitä ulkomailla kertaa. Sen tiedämme, kun kaipasimme niin, Bangkokissa omiin turvallisiin valjain. Insinööri hienon koneen konstruoi, mutta vielä toimivamman laitteen luoja loi. On siinä runko sulavin ja tosi tiukka peräsin, mut lisäksi siinä vielä on niin herkkä sielukin. Lentoemäntä on kone suuremmoinen, siihen ioiten jos katsoo yks ja toinen. Pois meistä se, voi hiljaa ihaillen. Ihan totta! Mie ja Manninen. Se oli mahtavaa. Se oli ensi ilta. Se olikin hieno, hieno tarina. Se on hieno tuo Junnun tekstin käyttö, kun siinä annetaan arvo meille jokaiselle. Se on, kuulkaa, sitä se tasa-arvo. Entäskö me seuraavaksi joku, oikeasti joku biisi? Joka päivä kaiken aikaa mietin, onko tämä totta ollenkaan, että kanssas tätä taikaa rakkauden me koetaan. Että kantaa oikeasti tämä tunne aina päivään huomiseen ja taas hetken ihanasti. Tunnen sydämeni lentoon lähteneen. Tahdon oikeesti olla sinun, enkä vain leikisti rakastaa. Kanssas oikeesti kokea kaiken, mikä ollut on unelmaa. Tahdon syliisi painaa pääni, tahdon lämpösi nukahtaa. Olla kanssasi oikeesti onnellinen. Sua oikeesti rakastaa. Uskonut en silloin ennen, että todellisen on. Kun mä aina tullen mennen, sitä juuri pakenin. Mutta nyt on kaikki toisin, luotas lähteä mä koskaan tahdo en. Olet nainen suurennoisin, mulle lahjoitit sä aidon rakkauden. Kokea kaiken, mikä ollut on unelmaa. Tahdon syliisi painaa pääni, tahdon lämpösi nukahtaa.
jaksas oikeesti kokea kaiken, mikä ollut on unelmaa. Tahdon sylisi painaa pääni, tahdon lämpösi nukahtaa. Olla kanssasi oikeesti onnellinen, sua oikeesti rakastaa. Olla kanssasi oikeesti onnellinen, sua oikeesti rakastaa. Hyvinhän se meni. Jussi itse vähän. Me päästiin aiheeseen, nimittäin aivan. Petri vei jalat suustani. Kiva laulu tämä, erittäin. Tämä on itse asiassa yksi mun lempparibiisejä, sen takia että mä aina toivon Petriltä. Tumma hiljaisuus ja silkki pemeä. Meitä yksikään ei kuule eikä näe. Tuuli vaikenee, varjot vartioon. Sydämen lyönnit kuullaan vain. Jää aivan lähelleen, ei rakkaus syötä pelkää. Suojele meitä, enkeleitä siivillä. Jää aivan lähelleen, etkään tässä se selkää. Toistamme vasten, vain kierrytään. Ja lämpö huulien. Käden kosketus ja ellä liike se. Sitä milloinkaan ei tarpeeksensa saa. Täydempää vielä aavistaa. Toistamme vasten, vain kierrytään. Thank you.
Huhhuh. Kyllä on hieno kappale. Oh, hieno biisi. Terve kuoris. Onks kuoriskin siellä? Onko? Joo joo. Tää on... Voi että. Joo. Tää on vanha väijykanava. Ai se lähetti terveestä Epsosta. Mä luulin, että se oli Epsania, mut eihän sinne pääse. Vanha väijykanava. Hei, siellä toivottiin, löytyykö meiltä semmoista biisiä kuin Hetki lyö? Löytyykö? Löytyy. No sä tiesit, että se löytyy. Poistatko sä? Me täytyy nyt antaa jätetä se ensi kertaa. Ensi kertaa. Selvä. Me ollaan vasta ensimmäisen keikalle, me voidaan kaikkia lauluja muistaa. Tottahan se on muuten, että niitä on niin paljon tullut vuosien aikana. Vuosien aikana soitettu vaikka mitä. Tuottaja hakee sointulapua, mutta mennään sinä aikana, niin mennään tuo pieni polku niminen Foxtrotti. Näin tehdään. Koska se on Pentti Viherluodon teos ja Pentti Viherluoto oli suuri turkulainen. Kaikin puolin säveltäjä ja sanottu. Ei niin sanottu, ja veljensä vissiin sanottu, mutta Pentti oli hieno mies. Mäkin sain tehdä hänelle yhden levy ja olla konserteissa mukana hänen kanssaan. Hän oli hieno mies, kerta kaikki. Joo, mutta mennään pieni polku nyt tässä kohtaa, kun tuli kerran sanottua. Mennään se hetki lyö sitten myöhemmin. Joku kirjoitti siellä, että kyllä tämä voi sen voittaa. Sitten mennään. Hyvä. Pieni polku, metsän halki vie. Syksyn tullen tuota muistelin, soides myrskyn vimmaisen. Yksin onnet vietin kyynelin.
Mennään toinen Foxi. Tämä on Leon kunniaksi taas tämmönen Junnu Vainio laulu. Tämä on nimeltään Pankinjohtaja Vapaapäivä. Sekin on mun lempparibiisi. Nämä on kaikki sun lempparibiisi. Tässä on hyvä tarina. Tässä on hyvä tarina, kyllä. Erittäin hyvä. Ja terveisiä Ålands Pankkini. Ja Liedon Säästöpankki multa. Ja tietysti rakas ystävä uudessa kaupungissa. Pankinjohtaja Vapaapäivä alkaa kohta. Miks mulle rooli pankin johtajan on suotu tärkeän? Näypä yksin miettii Alfons Lyytikäinen. Hän muiden mielestä on kylmää rautaa kovaa kärkeä. Ja kyllä erroista se herra ylimmäinen. On lauantai-ilta, väki täyttää kapakan. Se ainut on ilopaikka pienen taajaman. Nyt eikö asemansa vuoksi Alfons mukaan mennä voi? Nyt eikö soitto juuri hälle myöskin soi? Pääkonttorista ohjeet sellaiset on hälle annettu. Nyt ettei kansan nähden huvitella saisi. Kun jotain johtaja on Helsingissä jopa kannettu. Mut Alfons mietti, enkö sentään uskaltaisi. Hän kiipeää ullakolle, ottaa laatikon. Vain hetkeä odottanut saksofoni on. Ja syke suonissaan se sama, niin kuin nuoruusvuosinaan. Nyt Alfons Lyytikäinen lähtee jammaamaan. Suurkaupungista tullut bändi soittaa uutta jatsia. On ote orkesterin halveksivan jäinen. Lyö hapan äijä vähän, miten sattuu rumpussatsia. Kun sisään astuu suuri Alfons Lyytikäinen. Saks piipunsa elästi hän nostaa uunilleen. Ja silmänsä sukien näin alkaa Cherokeen. On bändi ällistynyt taidoista tuon vanhan soittajan. Mies vetää solon aivan uskomattoman. Kukaan toinen saa, on pankkiirin saksofoni kovaa valuuttaa. Ja mitäs siitä, jos on ukko, liituraita housukas, ei vanha jatsimies voi olla nousukas. Ja hän soittaa soloa, kyllä. Sulleko tuli lähetys sinne, Leo? Mennäänkö hidasta valssia? Mennään hidasta valssia. Jos mä laulaisin semmoisen taas lempikappaleen. No niin. Ihan oikeastaan mä tykkään tästä. Ja tota niin, hei, 5 pisteen
vihje. Kysymys kuuluu. Kenen amerikkalaisen mieslaulajan suuri läpimurtohitti oli tämä kappale? Ja kappale on nimeltään Moon River. Tiedän. Aakko siis tällä sitten. Andy Williams. Andy Williams, joo. Okay. Kyllä, sellaista. Se on kuullut joskus. Valssi kesällä. Menisin sanoa Elviksen, mutta ei. Olisi mennyt väärin. Olisin sanonut Neil Sedaka. Ainut, Lady Gaga. Jota mä tunnen. En mä sitäkään tuntenut. Mennään. Joko. Istuma laitetaan seuraavaksi. Joo, ja mennään, jos Pinkut on joskus tämän levyttänyt ja moni muukin, mutta tämä on elokuvasta Jäniksen vuosi. Tämä kappale, ja tämän nimi on Nuotiotunnelma, minä sen teille itse tuota pikaa haluaisin laulaa. Tulkitsenkin sen varmuuden vuoksi itse, minkä se meni. Joko? Nyt ei. Thank you.
tiolle istumaan ilta jäi. Muistikuvat menneet mun mielessäi. Sieltä ne katsovat kimmeltäin kuin silmät oman kuin tuli poltti mun rakkautei. Kaiken silloin tahdoin vain itselleen. Valmis en ollut kai milloinkaan. Mä Jussi, mahtavaa. Jaa, kiitos, kiitos. Se oli ihan niin kuin, tämä on ollut jossain mulla sillä lailla, silloin kun on paljon tullut tehty tanssikeikkoja. Tämä on ollut jossain, tämä on ollut mulla niin kuin yhtenä hitana vastana jossain taukonauhassa. Se kuulosti kyllä. Kyllä ihminen, kun ihminen on levylaulaja, niin kuin molemmat herroista on, niin. Se vaan kuulostaa jotenkin hyvältä. Arvaa, mikä on, mun on pakko pahoitella, kun tuli muutama huti tuossa välisoitossa, niin kerron sulle syyn, minkä takia. Tuli tuohon näyttää nyt taas, yrittää uudestaan. Petri Haarte soittaa. Petri Haarte soittaa. Älä Petri soita tänne nyt. Älä soita nyt tänne. Älä soita Petri töihin. Mennäänkö se hetki lyö nyt sitten? Sitten voitaisiin mennä, kun kerran levylauleista puheen. Niin. Ei se nyt sit vissiin niin tuo noin. Selvä. Tätä toivottiin. Hetki lyö, viime hetki lyö, kukaan aikaa lahjomaan ei käydä voi milloinkaan. Hetki lyö, riittänyt ei yö, mukaan tulla et sä voi, nyt lausun sun. Sun, tunti kuluu viimeinen.
sulla on vain kyyneliin katkeriin. Et kirje riittänyt, ei yö mukaan tulla, et sä voi nyt lausu. Säkellä ja tuurilla ja ekaa kertaa. Tota ei ole menty kyllä koskaan. Tota ei ole menty ikinä. Mennäänkö levylauluja? Mennään semmoinen levylaulu, joka on tuolla Spotifyssa yli 1 000 000 kuulijaa. Kato, sitä nyt, on toivottu kato, tuolla. Tuolla lukee, näkö? Villi yö. Siellä on nuori taas ihan villinä. Joo, mutta tehdään me tästä semmoinen pappaversio, kun, eiks vaan? Miten nyt pappa? No tehdään. Tää ihan pappa. Hyvät naiset ja herrat, Leo Luoto ja 1 000 000 kärpästä. Na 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 na.
Lea Luoto, hyvät naiset ja herrat. Ai että, meidän pitää tulla tämä jollekin tanssilavalle esittämään Leon kanssa. Ei, ja sit kun jos joku tilaa. Totta kai niin. Hoks hoks siellä on. Vaikkei tilaiskaan, niin me tullaan sieltä. Kyllä, kyllä. Numero on ruudussa, kyllä. Joo ja hei, siis oikeesti tilatkaa meitä keikalle. Heti kun on mahdollista, me olemme ulkoilma-ihmisiä. Me voimme esiintyä vaikka ulko. Ei, terassa. Jos ei sada. Pihoilla ja... Mä näin aikoinaan semmoisen leffan, joka teki vaikutuksen tietysti, koska siinä oli kaksi hyvännäköistä jätkää. Ja Robin. Batman. Batman ja Robin. Joo. Eikö, se oli Tuntematon sotilas. Mutta tota, se oli nimeltään Mambo Kings. Nyt mä toivoisin, että toi Jussi jaksaisi laulaa sellaisen laulun kuin Sieluni kaunis Maria. Älkää nyt sit pahastuko siellä tanssilattialla, kun ei tuu pareittain nää biisit. Eikö tuo ollut pari jollekin? Ei ollu. Eikö? Ei. No voidaan me sen verran korjata tilanteen, että haluatteko vetää jonkun vastaavalla? Mä tykkäisin laulaa ton ehkä suukon antaa saa. Aha. Olisiko semmonen Ashalla. Mahdollista? Niin se. Ashalla. Sallalalalalalla. Siinä olisi kivat köyrit, jos vetäisitte. Ja kakkolla. Sallalalalalalala. Ehkä suukon antaa saan. Sallalalalalalala. Ehkä suukon antaa saan. On viimeinkin nyt päivä tuo. Sä jolloin myöhään jäädä saan. Ollut se 15 vaan, kai nyt suukon antaa saan. En ymmärtää, nyt oikein voi, näin luvan kuinka yksi päivä toi. Ja onnen toivotuksen näin ilman muuta vaan, kai nyt suukon antaa saan. Niin jo tyttö muuttuu, sen näin nyt nähdä saa, jo farmaritkin puuttuu. Ja neito kaunis nyt ulos astuu kuorestaan, nyt vain se muista sä päätäs puista muille, koska minun oot vain. Nyt hymyillään, kun kohdataan, mä tänään luonani sua myöhään. Näen ensin neidon 16-vuotiaan, kai nyt suukon antaa saan. Sha-la-la-la-la-la-la, ehkä suukon antaa saan. Sha-la-la-la-la-la-la, ehkä suukon antaa saan. Vetäisitte. Päistänne. Päistänne vetäisitte. Kivat kyllä.
No. Keikkojen. Ei pysty. Sovitaanko niin, että seuraavassa Föritanssissa me kerrotaan sen? Silloin nimittäin, täytyy käydä nimittäin kalkulaattorin kanssa, me ollaan sen verran muutama kenkä tuossa, ei ihan muista viime viikosta taaksepäin. Alun toista 10 000. Siis per nuppi. Sittenkö se Mamba? Sittenkö se Mamba Kings vai? Minusta se Mamba Kings olisi kyllä ihana laulu, ja musta se on kiva se. Se on hyvin perinteitä kunnioittava se versio, minkä olette levyttänyt sitä. Mun mielestä se olisi hieno soittaa. Joo. Lehtomäen trumpetti puuttuu, mutta koitetaan kestää. Niin, totta. Se on totta. Mennään sitten. Olet saari meressäin, olet polte veressäin, olet taikaa rakkauden hehkusen niin lämpöinen. Eikä öisin unissain näy muita kuin sä vain, ja kanssa sun tieni mun kaunis on aina. Olet taivas sininen, raikas tuoksu tuulien, lapsi kuuman auringon mutkaton. Luonteesi on taivas, kuinka haluan sun mulle kuuluvan. Maailma kaunis on sun tuhlatessaan aina vaan. Sielussain.
tulkinnan puolelle. Mahtavaa. Sitten mä haluaisin ottaa tämän kaveriksi tämmöisen Viivi vielä nimisen kappaleen, mitä ei varmaan ole kuultu kauheasti. Mitäs meidän tuottaja on mieltä? Onko tämä meidän viimeinen vai vedetäänkö me tämä ja viimeinen valssi sitten? No niin. Ja otetaan tämä ja sitten otetaan, kuulkaa, valssit. Joo. Täytyy säästää ensi kertaa. Tämä on hauska laulu. Tätä mä löysin tämän yhtäkkiä tuolta meidän arkistoista tai omista arkistoista, kun heitin muutaman, tai no joo, siis säästin muutaman CD:n. Ja tämä on tuota meidän tulevalta levyltä. Mutta tää löytyi semmoisen vanhan rovanemmaisen bändin kuin Karppineet Komppiluu-levyltä. Tämä on nimeltään Viivy vielä. Aamu auringon säteiden tuomaa valoon ja lämpimään huomaan vaihtuu päivä uus. Kukat niittyjen hellimmän laulun lintujen sinulle annan, kun vieres heräsaan. Skontaan pilvien pehmeyden valtaan saavun kanssa sun. Siltä muistojen yksin mä kuljen kaipaukseen silmäni suljen luokseen. Mahtavaa. Hei, kiitoksia. Hyvät naiset, Leo Luoto, Jussi Lammela, Petri Haapasalo ja Föritanssit. Föritanssit. Meillä on yksi valssi jäljellä. Otetaanko joku perinteinen?
otetaan vaan perinteinen. Valppa yölintu. Laula sä. Laula puoliksi. Laula puoliksi. Riita puoliksi, pojat. Mikä riita? Lintu. Hei, kiitos kaikille. Oikein mukavaa kevättä. Nähdään taas. Feritanssit on sitten joskus, kun ilmoitellaan. Se on niin kuin aikoinaan sanottiin tuolla, kun käytiin keikalla, että nähdään. Seuratkaa ilmoittelua. Okei. Laula se ja mä laulan sun stemmin. Yölintu pehmein siiven lyönnein kaarta taivaalla, kun jälleen aamu koittaa on yölintu piilossaan. Vain yön sen siivet kantaa loisteeseen auringon. Se toisten lentää, antaa jääden itse varjoon. Yölinnun herkän päivän koitto jätti yksikseen. Kun väistyi, se onnen vei, jäi kaipuun sydämeen. Vain kiitoksia. Hei, kiitoksia. Semmoinen asia voitaisiin vielä sanoa, että meitä voi tilata keikalla. Niin, ja sitten voisi näitä föritanssia myöskin yrittäjät, niin pikkusponssilla, niin tota, näitä pystyisi tekemään. Niin, kato, mekin, kun ei mitään palkkaa tuon mistään, niin voitaisiin sitten vähän saada palkkaa, kun tämäkin menee nyt näin niin kuin omaan piikkiin. Mutta yrittäjät, siis tämä me mainostettaisiin teitä sitten tässä kahden tunnin ajan, ja tota, sai sitten näkyvyyttä, jos kiinnostaa, niin niin nopeensa tiesä. Kyllä, kyllä, joo. Se on, tulee sellaisen salkun kanssa, niin kuin siinä Kummelissa oli, että no niin pojat, tässä on teille pari miljardia, että pistäkää porukka naaramaan. Joo,
Sen tyyppinen. Mutta oikeesti niin, niin... Kyllä, kyllä. Näistähän aina sovitaan. Mm, kyllä. Mut kiitos kovasti. Oli ihana ilta. Hyvä. Hei, hei.